Tervetuloa tänne Let's Playin! Täällä on Contremose, mikä aikoo piekseä teidät kepillä, ja Captain Trollis, mikä piekseä teidät miekalla. Ja tässä olisi tarkoituksena mennä mainaamaan ja hankkia tällä Timuhakulla obsidiaania ja tehdä Enderportaali. Eiks ne Contremose? Netherportal. Netherportaali, ei Enderportaali. Ja kato... Sinä takaisin. No niin, tämä osan tarkoitus. No niin, pojat! No niin, Ruokaa. aina. Ruokaa, mulla on vaan yksi leipä. Hei, voiko joku antaa mulle nopea piki? No syö toi. Mitä? Ei sitten. Mä otan sinne nyt mä otan arkkuun vähän pikkejä. Ei. Ei. No niin, mä haluan rautapikin. Hakku. Oota, mä teen rautahaku. Mä haitan teille kananmunalla. Hei, luulet, että se tekee hitti. Hei, ootko? Nopee. Mainissa. Mä kuolen täällä. No ette tuu ylös, ääliö. Et sä nyt tuu ylös vai tuu just ylös tää? Kumpata? Dirttiblokki. Me leikittiin sitten Mä ihmisellä. tykkään dirtistä! Me leikittiin tuolla vähän mun kavereiden kanssa ja tehtiin tässä äsken vähän... Spawnasin yhdessä slimään. Kaikki ylös! Teillä on yllätys täällä. Kaikki ylös! Meillä on tullut vieras! Slime. Mä kuulen, koska mä en oo kuullut. Olisinko joku No niin. sänniä. Keksitään Mä se. oon kuuro! GG. Ruokaa! Älkää hakaatko mua! Ruokaa! Mä syön tän! Kattokaa! Ruokaa! No niin, tämmönen leikki. Myrkytettiin! Ei jumala. Mä soin vahingossa hämmiin se sinnekin. Oisko täällä No niin, jossain... slimepallot tonne. Kloustone. Oisko jollain mulle ruokaa? No niin, mennään nyt. No niin, Haluan let's go. On kaikilla ruokaa. ruokaa? On. Joo, ei kiinnosta. No niin. Läskit tänne. Eli obsidiaani pitäisi hakata. No niin, tänne päin. Mä voin Ääliö. hakata sitä. Mulle ei oo Contremose. timuhakkuu. No niin. Mulle ei oo timuhakkuu. Löysin vettä. Onneksi olkoon, mutta etsitään laavaa. No niin, Contremose, nyt et tipu laavaa. Rauta. Missä täällä on laava? Etsitään laavaa. Onks muuta kellään rautaa? Mulla on 4. Onks hiiltä? Hakkasin just äsken, ei oo hiiltä. No niin, nyt et mene. Tässä jossakin muistaakseni oli laavaa. Mä otan itse asiassa tosta vähän rautaa vielä. Niin, täällä on tää meidän XP-farmi. Tossa on Niin tää on. XP-farmi. Se meidän Ketkä laavapaikka muistavat on. meidän Mut Tässä Kimi, jos mä pääsen viikonloppuna teille, niin sä voit kertoa vaikka sen suunnitelman nyt. Elikkäs... Mä nyt en jaksa... No niin, Contremose, tänne tuu. Jos sä kuulet. Niin, me aiotaan tehdä... Me jätettiin noin edelliset osat tuosta välistä uploadaamasta, koska mä en jaksa ladata niitä. Nyt et mene sinne laavaan, ääliö. Contremose, pois sieltä. Joo, kiva juttu. Kiva, että sä hakkaat siinä kopleja, mutta... Pois! Mä en tiedä yhtään missä mä menen. Mä vaan menen jossain päin täällä kaivosta. Hei, mä löysin teidät ehkä. Joo, teidän nimen. Melkein sä tiput taas laavaan! En mä tipu Tuone vähän. pois sieltä! Muistatko sä miten viimeksi kävi? Joo. Oissa. Tuu pois. Onks tossa laavaa? On. Joo, onks tosta laavaa? Mä en oo eksynyt. Mä en mene sinne. Älä TP. Tarvitaan... No ei me TP:täkään kuvauksen aikana. Oi, lipsahti. Mistä me ette voi TP? Me ei TP:tä muuta kuin silloin kun sä tulit mukaan. Hei, mä löysin. Mä löysin teidän Sä nimen. oot siellä laavassa, mä oon valmis TP. Mä en oikeesti... Siellä... No niin, tuu sitä pois ääliä. Mä kaivan. Et mene sinne! No niin. Kun minä hakkaan Ai. ne raudat. No siellä hakkaa, tuokin on kuule sitä rautaa. Sä kuolet. Sä et Niko. Täällä. No, Oh, mä leik. Sä kysytkin, onko kellään hiiltä, mutta sun vieressä on just 3 hiiltä. Okei, elikkä onks teillä puuta? 4 hiiliä. Onks teillä puuta? Ei oo puuta, kun sä just käsit mua hakkaamasta puuta. Eikä. Nyt mene sinäkin oot sillä kohta, no niin. Saampi kun
useampi tippuu teistä, se lähtee kuvauksesta. Eikö se riitä joku yksi täällä on? Joo, Oi, niin. Ois. Ei, oi. Tää poika tässä nimeltään Kondrema, se osaa tehdä kaiken. Mitä se osaa? Oottako se hetki? No niin, jatkuu taas. Mä olis kyber. Täällä on 4 laavalähettä vissiin. Ja mä olisin uuden paikan, jos ei tortseja ja täältä löytyy timanttia. Ei ees. Löytykö? Ei. Tänäänkin. Se on ympyrä. Rauta. Mä tarvin Timu. Mihin sä Mä tarvitset? tarvin Timupikin. No niin hei. Mä menen ylös hakee ylös hakee. Mä tiedän. Timu-sporttikin kelpaa. On mulla se tää rautapikki. Hei! Kaptaini. Kapinen ukko. Onks siinä alla laavaa missä sä oot? Mä tiedän. Ei oo. Missä tää on? Täällä on aika paljonkin laavaa, että kannattaa olla vähän... Eikä uiju. Eikä! Hakatus tuosta vai? Nyt sanoitte sä niinku... Slaimi! Hiljaa, mä menen kaivoksessa ja mulla on yksi. Kontremo se paloi hengiltä. Mulla sieltä tippuu laavaa. Tää me puhuttiin siitä laavaa menemisestä. Sori. Ei me sua kuvauksesta potkita. Tosta noin. Tuolla lähet hakkaa. Älkää liikkuko. Älkää liikkuko. Laita video pauselle. Rauta. Teepettäkää. Säikäli. Joo, tää tarvit vähän tulla pikkusta pukipiikkiä. Mä lupaan, että mä en istu laavaa. Oi, missä täällä on laavaa? Mistä täällä on peräspuolella laavaa? Oikeesti. Mutta kun musta tuntuu No kun mä siltä, että etsin nyt... mun Mitä rautakamaa. äänestys? Missä on mun Video. rautakamaa? Sitä mä etsin. Missä mun rautaa? Me tehdään nyt semmonen äänestys tähän. Jos ei se katso tätä Että videota. Kimiks on maan alla. Otetaanko Kondrema se pois tästä kuvauksesta vai ei? Koska tästä laavakäyttäytymestä niin musta tuntuu, että Joo, mä lupaan. lupaus sitten, mutta jos sä tiput laavaa tän jakson aikana Lupaan. kertaakaan, niin sä oot pulassa. Kimi, miksi sä kuulet maan alla? Miksei mä kuule maan alla? Siksi, että mä haluan rautaa. Sä haluat rautaa ja mulla on tällä hetkellä 30 rautaa. Oisko kenelläkään mulla ne kamat, No, anna millä sulle se kivi. Aha, se on mulla. Ei se mitään. Mä en oo Ylös, niin saat kamaa. Mä oon jumissa. Onks siellä pikkarit? Ota tosta. Mikä? Täällä. Ai. Hai. No hai. No hei. Mannet tippuu täällä mun päälle. No, jos kuo... Päivässä. Tossa on pikkari. Onkohan toi... Onko se Sä laavassa? sanot Captain, että onks toi hyvä idea pitää Kondremasee täällä? Ihan sama, kunhan se ei huua koko aika. Mä en oo huutanut vielä hei kertaakaan. Sä huuat koko ajan. Leppä läpi umpeen. Samoin. Mä oot se leppäken. Kondremasee huumori. Ees mun mukaan on hyvät huumorit. Hei, kuka pölli mun kamat? Kuka peli mun kamat? Musta tuntuu, että tuolla on joku... Mädentynyt liha. Märä. Onks se märkä liha? Oikeesti. Märkä liha, GG. Eiks märkä liha oo epäkeen? Maista. EVVK. Ei vois valmasta vuolla. Ei vois vähempää. Wow. Ei vois vähempää kiinnostaa.
Samaa sanaa. Nice, mä olisin redstonea. Wow. Okei, ei. Mun piti pitää niistä. T-U. Hei, mä löysin maailman hienomman talon. Hei, mä löysin vettä ja laavaa. Oh! Obsidiaania. TP mun luo vaikka. Kuvauksessa voit sanoa, Mä että... löysin laavaa! Mitä sanotte näistä TP? Ei. Se TP mun luo. Mä löysin kanjonin! Ei, anna se hiili. Mä löysin kanjonin! Anna sitä jossa hiiltä. on Sitä tohon. Hei, mä löysin kanjonin! Täällä ei oo Sitten mitään. Kimi. Kimi, haluatko sä vielä paistaa vaikka noin? Laavaa! Ja vettä! Vettä laavaa! Hei, katos. Vettä and laavaa! Water and lava. Kuka nyt räjäyttää koko ajan? Älkää räjäyttäkö mua. Ei teepetkää! Teepetkä. Ei teepetä. Mä hajustelen. No kun Hajuvesi mä löysin on. vettä ja laavaa! Ja mä löysin hajuvettä. Mä tein. Jos mä löysinkin parempaa hajuvettä. Oikeesti. Minulla tuoksuu varmaan joltain ruusulta, minulla tuoksuu. Niin rautaa, mutta rivittäisiin tässä rottiin. Kun hajuvesi. Mun hajuvesi tuoksuu ruusulta, kun hajuvesi tuoksuu paskalta. Punahajuvesi, mikä? Hei, teepetkää nytte. Bot. Ei saa TPtä. TPtä. Teepetkää. Tässä on se TPtään nyt vielä. Vai mitä sä sanot, Captain? Onko se hyvä idea, että videossa TP-lämpöstelua? Ai niin, no tulkaa tänne missä mä oon. Okei, tuu sä ensin tänne missä mä oon. Mä oon siellä missä sä et. Mulla ei oo pitkiä, jolla voi hakata. Se ei pikki, jolla voi hakata GG. Niin, mulla ei oo pitkiä, jolla voi hakata. Joku sulla ei ole ollenkaan pikkiä. Pitkiä, jolla voi hakata, mutta... Voi per. Mä kuolen, koska mä hyppäsin just äsken laavaan. No niin, kertokaa jotakin hauskoja vitsejä. I'm dead. Ei kun Ripuuks säkin laava? Koreoksi tai... en. Vaan mä ajattelin, että se oli creeper. Kun se creeper räjähti, niin siitä mulle tuli knockbackia ja sit se tipui johonkin ihme kuopaan ja siellä oli joku laavapuro. Teidän kanssa. Rupeapa Ravine. sitä paistaa. Kertokaa jotakin hauskoja vitsejä. Mä käyn vessassa tällä välillä. Niin kertokaa jotakin hauskoja. Ei saa nauraa. TPtä molemmat nyt tänne. Ja tehkää nyt mitä tehdä. Tuossa on vähän tuo. Kontrema se voi laulaa. No niin, laulakas jotakin, mä käyn lakaa vessassa ja... Ukkonoa oli naisten mies. Päivästä. Kun hän meni sänkyyn jotain. Tapa. Aika kiva. Tyhjyys on paras. Dirttiblogin sisässä on paras. Lagaa. Mulla on FPS 80. Miksi tuijottaa mun munia? Mitä? Kato. Miksi Kimiksi TPs mut maan sisään? Sä oot kyllä maan pinnalla. F5 ja F5. Mihin päin Kimi kahtoo? Ulokin Kontre kato. Kontre se kato. No mitä? Pikku lag. Off. Joku paskalaja. Lag off paskalaja. Kontre se kato mitä mä tein. Tää lennä. Kiva. Ota, Älä kato. me Kimiksi eteen. Näin, kato näin. Oota, pois tieltä. No ihan sama, antaa tulla. Näin. Oota, pitää mennä kiinni. Noin. Kimiksi. EVVK. Ei vois vuoliaampaa naisen miestä olla kuin Kontre timanttia! Ukkonoa oli naisten mies. Timanttimies.
Ukkonoa oli naisten mies. Kun hän ja miten se voisi jatkuu? Kun hän meni sänkyyn. Kimi toi kuulu videolla. Ei sitten. Maksalaatikko! Maksalaatikko! Kimi, kun sä huusit sen tuolta, niin se kuulu videolla. Kuulesko me maksalaatikko? Voiko sä ala vai yläkerros, Kimi? Maksalaatikko! Maksalaatikko! Minä olen käynyt Kimi VC:ssä 2.d. Mä hakkaan Kimi rautaharkolla. Kimi säteille. Pitäisi ottaa vähän parempia pelaajia kuin nämä kaksi. Mä oon käynyt Kimi vessassa, joo. Koetta toi on yhdyssana. No. Captain tykkää vessoista. Mä tykkään rakastaa vessoja. No niin, paistakaa siellä rautaa ja... Tämä itse asiassa voisi tehdä. Noin käy kohta sulle, sieltä tulee kohta tremaasta mukaan. Missä mä menen? Mentti se paikka, missä kuolet. En mä oo eksynyt. Mitä ihmettä? Miten pyhä operaattori Sorikin? No! What? Hei, se ei pidä paikkaa. IVVVK. Hauska. Massasetä. Nassiseta. Massasetä! Kuka on kattonut leffan Nassiseta pieleen? Mä. Se on oikeesti jännä, kun siinä kuuluu ne stereoääninä. Keke. Löysin piilon. Gei kakkaa vai? Silloin kilo kakkaa. Gei kakkaa. GG. Ei oo, mä oon vaan timantti pikaksen. Onks kenelläkään teistä rauhoista merkuri? Siis mitä? Onko teillä eikä rauhaisaa perhettä? Not MG. En pelaa sitä enää, huono peli. Hyvä peli, kun oot niin huono siinä. Ja huono. Ei, kun siellä kun oot huono siinä, niin se Jos mä kuolen UT-kamoilla, niin onks mä silloin huono? joo. Mulla oli Doombovi, sit mulla oli se ihme Crystal Armor. Crystal Silk Armor. Sit se ihme Ring of Pyramide ja se joku vielä. Sitten mulla on ollut Dirk of Bonusi. Parempi huono vitu. Sit mä oon soolonnut Oryksi. No, Sitten soolonnut Kuben. yksi on yksi. Minä vähän osaa kusetta. Anna mitä mä sanoin. Kyllä sä osat kusettaa vähän Paina ittees. F5 saat ilmasta kultaa. Kaikki paino niin jonkun Nexuksen. Sulla on paino-ongelmia.
Okei, Kontre. Kyllä me sen ymmärrämme. Ei! Mitä tuli sanottu? Tanskalainen ei sano noin. Laittaa nauru alaa. Ihmettä. Saadaan naulaa. Onko teillä hyvä nainen? Taatteko aivan samaa? Kohta kuli huvaksi. Kontrella on kontret koossa. Kuli huvaksi. Kuka ollaan kulisella? Ollaanko Kimiks kulisella? Ei. Kulisella? Takas sun kanssa. Ei, kun kulisella. En sun kanssa. Kuutosella! En mä mikään sun kanssa oo. Mä sun tosi halua olla. Mä lääntynyttä lihaa mä löydän taas. Tän Niin se- kaverin Kimi löysi Emppaliinin kanssa. Eppaliini on huono. Kuka on Emppaliini? No mehän kuvattiin ton Kuka tuntuu Kontrelasen Eppaliine? kanssa Eppalinin kanssa myös. Ja nyt tulee viikossa. Eppaliine olla huono homotyyppi. Kuka kokeilee muulla? Eppaliine olla homotyyppi. Kuka mulla FPS 50? Onko video kämmissä? Mulla on äsken 9 XP. On video kämmissä. No, kiva juttu. Meitä ei kiinnosta, vaikka se olisi kuitenkaan käynnissä, mutta... Sä oot vaan se... Hauska juttu. Miksi mä mäksyin nyt johonkin ravineen? Sehän syö vähän joku. Joo Manne, osta muki. Ai mä. Ihme skeletoni oikeesti. Toi skeleton. Onko mä voisin tehdä hyvä biisi? Elää soita, please. Oot, mä käyn kertomaan kaljaa. Mhm. Mä 5-vuotiaana join yhden tölkin. Mä löysin pöydältä yhden tölkin ja menin juomaan. Älkää teepeetkö mua, mä käyn kattoo mikä toi paikka tuolla on. Kimi, tulaa sinä minä luokse. Saako muuten laavaa loputtomana? Häh? Saako laavaa loputtomana? Vissi. Kokeilee. Tän älä itse asiassa kokeileekin niitä ei kontrasti mua. Mä menen mainaan nyt dirttiä. Oho, tossa on dirttiä jos laavan virsi. Whee! Mä sain obsidiania. Aikalaissa obsidiania. Mä nautin siitä ja syön sitä lutkutaan. Mitä? Syön sitä. Joka töikseni. Syön sitä. Joka päivä. Kimi tuli minun avukseni syömään toisia. Ja se oli hyvin hauskaa. Me nautiskelimme siitä kaksisteen, vaikka Jorman perhe oli myöhässä Kun me syötiin Kimin lapset. Tyst. Kato, kamaa. Näin. Haluatko tyypätä mun luokse nyt Marjaleena? Aion tulla kotiin ylihuomenna. Mä löysin tavaraa. Kontrema se tuus nyt peliin. Ei, Ottakaa nyt vähän. Mun vesikupli ja se... elävä. Mitä hitsi? Mä laitoin mukiin vettä ja se muuttui oranssiksi.
Älä kuse sinne mukiin. Nyt se muuttuu punaiseksi. Kontre. Kontremosella on vilkas mielikuvitus. Eikä oo, kun mä tiputin sinne joku jutun. Enää se jää sulaa sinne. Onkohan se myrkyllistä? Ei, se on kuule ravitsevaa. Ja myrkky. Niin. Ja haisee kusella. Sillä on obsidian. Jää nyt se Osaatko hoitaa yhden jutun? Käy oikein noilla vähän sen Nyt se laavaa. muuttuu ruskeeks. Mä jätin pillereitä, sä sinne tiputtelet. Hei, tää näyttää jaffalta. Nyt pitää juua. Ei. En juo, se näyttää. Sä tiputat sen jotain random pillereitä ja sit kun se näyttää jaffalta, niin sä juot sen. Joo, mut nyt se muuttuu ruskeeksi. Nyt se on taas jaffan. Kuitenkin se koos muuttuu mustaksi. Siis tiedätkö sä Veissan pönttöraporttia? Valkosta! Mitä tälle Kulta. tapahtuu? Se tapahtui semmonen juttu kuin Kontremose. Sen jälkeen se päätti tehdä Kiitos, itse mä pahan, kastelin koska niinku- Kontremose. Nyt se on keltaista. Captain. No. Mä kastin sun takia housuni. Kato sitä keltaista nestettä roiskuu tohon haaran väliin. Millekin. Sitä valuu lattialle. Mutta eihän sillä ole mun vika, eikö se ole silloin Kontremosen vika? Ei, kun mulla tippui sitä mehua ihan muuten. Ketkä tykkää nallekankeista? Yksityisasia. Mikä ikäsi te ootte? Toi No myöpä. Kimi pääsi just äsken eläkkeelle ja mä oon ollut 20 vuotta jo eläkkeellä. Kulta... Tää zombiolla on kulta-armorit ja mulla on puukirves ja se Miekin pääsi just eläkkeelle. Mulla on 1 armoria. GG-täkää mut, koska mä oon niin VP. No mä oon nyt ihan eksuksissa jo. Mä oon ihan sama, mä haluan vaan laavaa. Sun pitää mennä sinne, vaan sun pitää hakea sitä ämpäreillä ja tulla mulle. Joo, mutta kun mä en päästä tänään pois, vaikka mulla ei olekaan vielä sitä laavaa. Mut mä oon ottamassa nyt tätä laavaa täältä. Kunhan mä löytäis laavaa. On lasten pelit, kun on aikuisten pelit ja niin tällaiset, niin miksei voi olla teinipelit? Joo, kaikki meni hiljaiseksi. Ne kissa tykkää näköjään mustasta. Varmaan sen takia, kun sen nenäkin on musta. Silver. Jep, Hei, mistä sä tiesit? jep. Linja. No sen nimen. Mistä sä tiesit sen nimen? Siis minkä? Mulla on täällä koneella eläintietokannat. Ja etit Eläinään sen. tieto. Mä kirjoitin sinne Kontremosen kissan nimi. Mun oikein nimi ei tiedokseni oo Konremos. Sit se on Kalle. Kalle? Nyt sun nimesi on Kalle. On mutta tosi hyvä nimi. Moi Kalle. Mites läski? Kalle, Valle, lennä korkea ja Halle. Kalle, päälle takaa alle, se tuntuu paremmalle. Keki. Ottakaa vähän. Kimi, arvaa mikä mulla on inventorissa. Laavapuketteja. Sänky. Saikko? Mulla on sänky täällä invissä. Siis laavapuketteja. Sänky. Siis, Sokeen. Ei värinä hyvä. siis saiko sä nyt vai? En. Mulla on vasta sänky täällä. Mä toivoisin, että mä löytäisin laavaa, mutta pitää olla koko... Silloin on välillä... Haisee pahalta.
Mä löydän silloin laavaa, kun mä en Se on halua. opetus kaikki lapset. Eivätkää jättäkö yöksi ovia auki. Hah, mä löysin laavaa. Elää putoa siihen vai otassa. Käyttäen sulle sykää poista. Niin TP mut sinne pitää mä saa pois. Miksi pirussa täällä on hajotettu En mä tikkuna? voi laulaa teille laulu. Joo, ei kiitos. Siinä oli laulu. Voin Mä en jatkaa tiedä lisää. mikä on laulu. Sulla on. Jatkaa lisää. Kiitos, mutta me tarvitaan nyt jättää tämä seuraava väliin, mutta... Palanella palapompa. Tapaan ne hirviöt. Palanella palapompa. Kimi, tää on sisällä creeper ja se räjähti. Ei voi, rupea nyt korjaa sitä. Häh? Tää ollaan korjaamaan. Hei, mä olisin tunneli. Vau, no voit korjata korjaa. Mä olisin voinut tappaa sen creeperin. Tapaa. No kun en mä enää voi. Tuntuu paremmalle. Tää lattia on ihan rikki. Tää ei toimi enää ja mä oon jumissa täällä lattian alla. Kalle. Päälle takka alle. Se tuntuu paremmalle. Hei Kalle! Hei pallopoika! Hei Kalle. Olen Päälle matkalla takka alle. Se tuntuu paremmalle. Kalle, päälle takka Kuka alle. tietää kuka on Kalle? Se on Rock MG:n paras pelaaja. Tiedän. No ei Nitune oo paras. Radio. Kuinka monta karkkiarmoria sulla on? Taas korjaushommat. Kuinka monta karkkiarmoria sulla on ollut? Karkkiarmori 7. Joo. Koska Candyland on paras. Niin Musta on. tuntuu, että tämä taisi olla jo vähän liian paha kuvaus. Ja kiitokset, että katsoitte. Käytetään Tollessa se korjattavaa. Me tehdään... Mä en korjaa yhtään mitään. Heti kun me ollaan hakattu nämä molemmat, Molemmat? tai en mä jaksa pitää Hei, hakata. nyt tulee kyllä hyvä kysymys. Silloin kun sä... Heti kun me ollaan hakattu konkremase. Hei sit... Oh, kaptain! Moi äiti. Mitä kuuluu? Huonoa! Se leviää! Jää hyvä työpäivä! Hyvä. Hyvä, että oli hyvä työpäivä. Olitko reipas töissä? No en! Kato. Tappakaa ennen kuin se lisääntyy. Valmis. Tää on katto. No ihan sama, ei kattoa tarvitse. Ja me tehdään vähän tänne tämmösiä läskivanoja, mitkä menee tänne alle. Zombi tulee! Kana! Tapetaan se laavalla. No arvaa mikä oli tänään ärsyttävä. Apua. Tapetaan se laavalla. Varo Kimi. Et! Laavalla. No niin, tämä taisi olla tässä. Tämä menee jo vähän liian over. Oi. Se ei voi oteta pois. Laavabuketit on vaarallisia. Sen opimme tästä jaksosta. Ja kiitokset, että katsoitte. Täällä on Kontremase, Captain Trollers ja se on